Moro jätkä. Kaliosta, moro. Tää Jalemari. Aika tässä. Meikä tällä pikkukirveellä muutaman puun tältä tontilta kaatanut. Pitäisikö pari puuta kaataa mun avuksi? Joo, eihän sitä vaivaa oo. Tuolla on kirves. Mistä kai? Täällä mun tontilla on muutama tommonen pienehkö puu, niin ajattelin tässä vaiheessa, kun ei varmaan kauan enää eli-ikään, niin kaata pienet puut ja säästä isot, niin sitten lapset saa hyvät perintörahat noista isosta puusta. Joo, hyvän näköisiä puuja. Niin joo, kauan on kasvattanut Kekkilän kananpasta. No en oikein. Omaa paskaa. Joo, sillä se kasvaa parhaiten. Niin se tekee. Siinä olisi 2 puuta, jotka vois pistää palasiksi. Joo, nätin näköisiä. Joo, pistä aluksi se. Tuottako me aloita? Joo, joo. Aloita sitä hieman vinommasta. Tämä, joo, se on vähän huolestuttavaa. Joo. Siitä lähti eka, noin ja sitten tuosta. Ja noin. Nätisti lähti. Kiitos Jalemaari. Ole hyvä.